Terve! Tämän videon aiheena on, kuinka saat takaisin sun menetetyt miljoonat. Ja mä en tiedä, kuuluuko sulle naapurissa kuunnellaan joulumusiikkia pirun kovaa, mutta mennään me tähän asiaan. Elikkä mulla on muutamia esimerkkejä, mitä mä tarkoitan, kuinka saada takaisin menetetyt rahat. Ja se, mihin tää perustuu, on, että useimmat markkinoijat käyttää hirveästi aikaa ja vaivaa jahdatakseen ihmisiä, ketkä ei välttämättä ole kiinnostuneita. Eli kylmiä prospekteja. Sen sijaan, että ne hoitas ne ihmiset, ketkä on mahdollisesti ollut yhteydessä tai vanhoja asiakkaita, niin vielä paremmin. Ja palvelisi niitä loppuun saakka. Ja mä kerron pari esimerkkiä, mitä mä tarkoitan. Yksi on mun partnerin tekemä kampanja, jolla myytiin Virginin lomahuviloita, tai Virgin kauppasi lomahuviloita epäonnistuneesti 5 vuoden ajan, ja tää oli, tiedät varmaan Richard Branson, niin tää oli yksi niistä hänen sadoista bisneksistään, ja sitten partneri pyydettiin paikalle, ja he teki postituksen, ja tää oli tosiaan jopa 5 vuotta vanha lista, ja idea oli, että ne kutsui nämä ihmiset, jotka oli ollut kiinnostuneita, mutta ei ollut ne kuitenkaan hankkinut lomaosaketta tai lomahuvilaa, niin kutsuttiin tämmöiseen tilaisuuteen, missä oli pieni elokuvateatteri ja siellä näytettiin sitten 20 minuutin esittelyvideo näistä huviloista ja saatiin ne kaikki myytyä ja osa jopa näistä ihmisistä, jotka sai tämän postituksen, niin vastasi tähän kirjeeseen ja pahoitteli hirveästi, että he ei päässyt tulemaan paikalle ja tämä kirja oli allekirjoitettu Richard Bransonin nimellä. No, toinen juttu on sitten tämmöinen kuin yksi firma, mikä myy sijoitusalan koulutustuotteita verkossa ja he myy näitä webinaareilla. Ja järjesti kerran kuukaudessa prospekteille webinaarin ja sitten miettii, että millä tavalla he pystyisivät kasvattamaan myyntiä. Ja sitten ne vähän ajan päästä keksii, että no miten ne järjestäisi 2 kertaa kuukaudessa näitä webinaareja verkossa. Ja myynti kasvoi, jos mä muistan oikein, niin 50% tämän ansiosta. Eli aika yksinkertainen juttu, koska kaikki ihmiset ei ollut valmiita ostamaan ensimmäisellä kerralla nähtyä ja osa ei ehtinyt siihen mukaan ja mikä ikinä se syy onkaan. Ja se mitä mä yritän kertoa on se, että ihmiset ostaa silloin kun ne haluaa ostaa, eikä silloin kun sä haluat myydä niille. Tämä aika monelta mainostajalta meinaa unohtua. Ja 3. esimerkki on sitten yksi meidän vanha suuri asiakas, joka jahtasi 5 kuukautta prospekteja, ketkä oli nostanut kätensä pystyyn ja sanonut, että he on kiinnostunut tämmöisestä finanssialan tuotteesta. Kunnes sitten eräänä päivänä tämä firman perustaja tapasi kilpailijansa ja jutteli sitten niitä näitä ja tuli maininneeksi sitten, että hän 5 kuukautta jahtaa prospektia, mihin tämä kilpailija sanoi, että tämä on hirveä virhe, että yleensä tämmöisen tuotteen kohdalla ihminen ostaa 6 kuukauden kohdalla. Ja kun ne muutti sen 1 kuukauden pitemmäksi siitä, niin sai paljon enemmän kauppaa aikaiseksi. Eli jälleen kerran ihminen ei ollut valmis ostamaan silloin, kun mainostaja luuli, että se on valmis ostamaan. Ja toivon, että tästä on ollut hyötyä sulle ja lisää vinkkejä löydät meidän verkkosivuilta